Tekisi mieli alle jäädä. Ja jääradollahan todellakin sovelletaan hyviä turva-alueita, varsinkin näin Parkanossakin, kun oli hyvin pienet peikat suojaamassa. Ja sitten on vuorossa päivän 4. loppukilpailu. Supersalon sekä Rallycross-autot enintään 1300 kuutioiset, joista viivalla ovat asettautuneet Tapio Riitanen numerolla 2, Mika Jutila, Ilkka Jutila numerolla 5, Keijo Kolehmainen numerolla 8, Jukka Laaksonen numero 9, Jari Häyrinen numerolla 11, Pertti Kotilainen 14, Seppo Tuunanen 18 sekä Vesa Kataja numerolla 25. Ja näin pitkillä piikeillä lähdetään siis Supersalon ja Rallycross-autoilla 1300 kuutioisella matkaan. Startti on tapahtunut ja se on tosi äkäinen, vaikka pienimuotoiset autot ovatkin kyseessä, ne lähtevät eivätkä jää paikalleen seisomaan, kun on tarpeeksi pitkiä piikkejä alla. Todella tiukkaa kamppailua siinä käy sitten numerolla 9 Jukka Laasonen Lennis Sunbeam 900 muita Sunbeameja vastaan, mutta piikkipaikan otti Ilkka Jutila ja pitää sen lähdön loppuun asti. Jutilan aika 5.57 on päivän pohja-aika. Ja tosi tiukat paikat sai tässä Keijo Kolehmainen aikaan Jukka Laasoselle, joka on viittavaille kaatua imppinsä kanssa, mutta lipuu tuosta pikkuhiljaa kuitenkin maalilipulle. Ja Laasonen poistuu autostaan hieman varomattomasti, jättää vielä oven repsuttamaan auki, jotta varmasti joku vei sen mennessänsä.